You have to
Angela, vasta mennä sen perhmunaan. I'm telling you,
Thank you. Thank you.
have to get on with me. Jatketaan näiden hyvien juttujen sarjaa. Tänään on kylmä ilmahan, ei kun kylmä ilta Hansulle. Thank you.
Heikki, jos sulla on noita hyviä juttuja, tuu kertoa tänne. Joo, tää kertoo ennen työtä, tota Hannu Romppanen nimelle jätkä menee Mattikoville ja tilaa hodarin ja huomaa, että siinä on kaksi päätä. Alku ja loppupää. Mihinkä ihmeen tippi tippoo? Okei, eli jos me ollaan huonoja, niin antakaa DJ:lle tuonne purkkiin rahaa. Mitä? Lola kuutuksille kans voi antaa rahaa. Me ei tarvita rahaa mihinkään. Joo, kaksi viisiä edellä vissiin. Jäin pois paetin. Drive it up.
pois.